Dominaattori, legenda. Paffa Perketi. Ei koski. Perketi, hirveesti on tavaraa. Kato lätsä, Perketi, että on tavaraa. Nyt kerro se historia, että minkä ihmeen takia sinä sanot aina vettä lauteelle? No kyllähän se vettä lauteelle lähtee siitä, kun meet lapsen kanssa kiukaalle. Ja kyllä se lähti sieltä Kalpaa Ässät Playoff-sarjasta, kun muutama vuosi sitten pelattiin Ässiä vastaan. Ja Ässiä vastaan? Kyllä piti oikeesti heittää vettä kiukaalle, niin tuli heitetty sit lauteelle ja se jäi siitä elämään sitten. Niillä sä heittelet sitten hienoja kikkoja ylämummoja. Ylämummo on Perketi. Ei Perketi, kato, Koistis Vesku ja Kapanen, idolit, kato siellä se istuu, on Mäkki käis. Mäkki. Lokoja tekee varmaan samalla. Tämä on kyllä hieno kirja, urheilutoimittaja historian kirja. Historiaan. Urheilutoimittajat. HP on tämän vuoden jälkeen, niin varmasti kekkivät minusta ihan oman kirjan Perketi. Tässähän meidänkin HPn pajat tänne myyntiin. Tunnelma on korkealla, täytyy Monttu Niirolaa. Perketi kyllä pakko sanoa, että Brentsoberg on ihan ylivoimainen pelimies, ollut aina noista kaikista pelaajista ja vahvistuksista, mutta kyllä Slanina ja Rusnakki, niin heti on siinä top 3 pallilla kyllä Perketi, ja on kovia jätkiä tässäkin. Kimeillä on omaa kiekkoja Koivulle ja Parkkoville. Eiköhän minä kun tänään ykköskenttään murtaudun tuossa, niin on mullakin sitten omat kiekot. Nämä jotain palloja. Missä ne myy? Carsonilla myyvät tapakkia ainakin. Mä lähden sinne. Siellä on akkoja.